Lämpimästi tervetuloa tähän THL:n tilaisuuteen sekä te, jotka olette paikalla täällä, mutta ennen kaikkea sitten te, jotka nyt etäyhteyksien kautta tai myöhemmin tähän tilaisuuteen tutustutte. Minä olen Tuire Santamäki-Vuori, olen täällä THL:ssä hyvinvointiosaston johtajana ja täällä hyvinvointiosastolla toteutetaan lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelmaa LAPETTA, hallituksen kärkihanketta, jonka osana nyt laajennetaan pienten lasten ja heidän perheidensä hyvinvointia ja terveyttä, palveluiden käyttöä, palvelujen palvelukokemuksia koskevaa tietopohjaa. Ja tämän tiedonkeruun 3- ja 4-kuukautisten lasten tiedonkeruun, lasten ja heidän perheidensä tiedonkeruun parissa me tänään täällä olemme. On erinomainen asia, että tämän LAPE-kärkihankkeen osana on voitu käynnistää tällainen pilotti, jolla valmistellaan, tähdätään jatkuvampaan säännölliseen tiedonkeruuseen. Ja tässä tilaisuudessa ja jatkossa varmaan tämän tilaisuuden seuraajina on paljon nimenomaan terveydenhoitajia, joilla neuvoloissa on aivan keskeinen osa tämän kyselyn toteuttamisessa ja vanhempien motivoimisessa tähän kyselyyn. On hienoa, että monet maakunnat ja kunnat kaiketi yhteensä 5-6 maakunnan alueella ovat lähteneet tähän kokeiluun, jossa siis tähdätään siihen, että me saadaan jatkossa säännöllisesti toteutettavaa kertyvää tietoa 3-4-kuisten lasten ja heidän perheidensä terveydestä, hyvinvoinnista, palvelukokemuksista, palvelukäytöstä. Ja mä jo nyt etukäteen kiitän siitä, että tätä valmiutta maakunnissa on tähän kokeiluun ollut lähteä. Ja tänään tässä tilaisuudessa on tarkoitus kertoa yksityiskohtaisemmin, mitä tehdään, miksi tehdään, miten ja milloin. Ja tämä tietohan on tietysti tärkeää paitsi terveydenhoitajille, heidän esimiehinsä, jotta tämä kysely, pilottitutkimus lähtisi hyvin liikkeelle, mutta myöskin sen takia, että ammattilaiset voivat myöskin vanhempien kanssa keskustella, että miksi tällaista tietoa tarvitaan. Ja näillä sanoilla mä haluan vielä kerran toivottaa kaikki sekä tänne fyysisesti tervetulleeksi, mutta toivon, että tämän päivän tilaisuuden nauhoitteet ovat sitten hyödyllistä perehdytysaineistoa, kun paikallisesti kunnissa ja alueilla tätä pilottihanketta lähdetään toteuttamaan. Ja varmaan mennään ohjelman mukaisesti eteenpäin ja yksikön päällikkö Johanna Lammitaskula varmaan ottaa puheenvuoron. Joo.